asiantuntijapalvelut käytössäsi. Bosch Car Service. Taitaa tekniikan. Castrol Spirit. Elektroskandia. Nopein ja tehokkain logistiikkakumppani. Tervetuloa Mikkeliin. Aiemmin täällä on tehty vähän erilaisia taistelunuotteja, mutta nyt taistellaan rallin SM-sarjan pisteistä. Tämä on Motorforum Extra ja aiheena Mikkelin SM-vaakuna ralli. Katsotaan ensin, minkälaisissa tunnelmissa SM-kausi avattiin 3 viikkoa sitten Rovaniemellä. Juuso Pykälistö siis voitti avausosakilpailut Rovaniemellä. Juuso, nyt ollaan Mikkelissä. Jatketaanko samaan tahtia? No kyllä se on vakaa aikomus, että katsotaan miten käy. Tämä on kova kisa tulos niin kuin aina ennenkin, että helpolla ei tule mitään, mutta totta kai samaan tahtiin. MM-rallissa paljon puhutaan sitä lähtöpaikasta, että talvirallissa ei ole hyvä lähteä ykkösenä. Nyt sä oot SM-rallissa ykkösautona. Onko se hyvä vai huono asia? No ei se tietysti hyvä, vaan välttämättä kauheasti koskaan on, mutta ei sillä, että jonkun täytyy aina mennä eellä ja tää on ihan oikeudenmukainen, että kellä on pisteitä, niin jonkun on mentävä eellä, ei siinä mitään ole. Että ei tää varmaan ekalle 5 autolle, niin siinä ei iso ero ole, mutta tietysti jossain siellä takana voi sitten vähän auttaa ja sitten pito. Mikkelin torjulta lähdetään kohti ensimmäistä erikoiskoetta. Juuso Pykälistö saa peräänsä kovia haastajia. Samanlaisella Fordilla ajava Christian Sulberg on yksi heistä. Tästä se sitten taas alkaa. Sekuntitaistelu vailla vertaa. Viimeiset tarkastukset, että kaikki on kunnossa ja kaverille vähän löylyä. Vasemmalta ylös ja oikealta alas, niin kuin sanotaan, ja homma käyntiin. Juuso Pykälistö, Mika Ovaskainen, sarjajohtajan keltaiset lätkät tovissa. Ykköspätkällä on mittaa heti liki 17 kilometriä, joten se menee täydellisestä aamuherätyksestä. Pykälistöllä on heti ylimääräistä ohjelmaa. Tässä lipsahtaa parikymmentä ylimääräistä sekuntia ja Juuso on vasta avauspätkän 8. Toisella erikoiskokeella hän joutuu aloittamaan heti kirin, mutta se päättyy nolosti. Ford liukuu ajolinjalta hankeen ja sinne jää. Ensimmäinen keskeyttäjä on tässä. Christian Sulberg, Kai Lindström. Nyt ollaan kartturin kotikulmilla. Ykköserikoiskokeella sinivalkoinen Ford liikkuu toiseksi nopeinta vauhtia. Se on kelpo aloitus. Ja parempaa tulee seuraavalla erikoiskokeella, jossa syntyy pohja-aika. Meno myös näyttää vauhdikkaalta. Ja siellä vilahtaa Pykälistönkin auton vasemmassa reunassa. Mutta ei paikaakaan, kun tulee eteen ongelmia. Ensin menee jarrutus Sulbergilla pitkäksi kolmannella erikoiskokeella. Siitä päästään toki eteenpäin, kunhan kone saadaan ensin uudestaan tulille. Sitten hypätään niin rajusti, etteivät kameratkaan tahdo pysyä mukana. Eikä tässäkään kaikki. Fordin ääni ei kuulosta hyvältä. Turbon huoltoväli on tullut umpeen. Jouni Ampuja, Jarmo Lehtinen numerolla 3. Ja Fordilla mennään tässäkin. Nyt kun Pykälistö on jo pois, nousee Ampujalle parempi mahdollisuus nousta voittoon. Ykkösellä Ampuja haukottelee vasta 4. Mutta toisella hän on 3. Ja kolmannelle erikoiskokeelle tärähtää sitten jo pohja-aika. Kuski valittelee pientä tehon puutetta. Tämä on sanottu jo liian monta kertaa, mutta vahvasti näyttää, että ikuisen kakkosen leima ei irtoa otsasta, ei sitten millään. Johtopaikka ei näet Ampujalle suotu vieläkään. Nyt ammutaan kovilla, noin kuvainnollisesti. Kosti Katajamäki, Timo Alanne ja nopeaksi Markus Grönholmin ja Sebastian Lindholmin käsissä koulutettu Peugeot 206. Nyt tullaan jo ykköserikoiskokeen maaliin ja tähän Katajamäki lyö heti pohja-ajan. Se on kova suoritus ensimmäistä kauttaan VRC-autolla ajavalle kaverille. Hyvä on kyyti jatkossakin. Kakkosella hän on 4., kolmosella 2. ja 4. 5. Ilman virheitä ja penkoissa pyörimisiä Katajamäki johtaa kokonaiskisaa.
Neljän erikoiskokeen jälkeen johtoon 5,7 sekuntia. Jarmo Mikkonenhan nuervasto. Kuskilla on 50 mittarissa, mutta eipä päätä kylmää. Still going strong Mikkonen vie puolet nuorempia kilpakumppaneitaan välillä kuin pässiä narussa. Väkeä muuten reitille riittää. Ralli kiinnostaa. Nyt toiselle erikoiskokeelle Mikkonen ajaa toiseksi nopeimman ajan. Pieni piruetti kolmosella maksaa kuitenkin paljon. Mikkonen tipahtaa ihan terävimmästä kärjestä viidenneksi, kun ajassa on parisenkymmentä sekuntia ylimääräisestä ohjelmasta tullutta ekstraa. Jari-Matti Latvala, Teppo Leino. Toyota Corollallakin vielä ehtii, kunhan kuskin ranteet vaan toimivat. Toisen polven kuski pudottelee isänsä autolle ja hyvinhän se menee. Erikoiskoessijoitukset ovat 5-5, 3-4 ja Latvala iskee kiinni kärkivauhtiin. Tuurilla ei ole mitään tekoa näiden aikojen kanssa. Vai mitä siinä auton kyljessä oikein lukee? Neljän erikoiskokeen jälkeen tullaan iltapäivän tauolle järjestyksessä. Katajamäki, Ampuja, Sulberg, Latvala. Nelikkoon 19 sekunnin sisällä. Sanotaan, ensimmäinen leki ennen huoltoa meni oikeinkin hyvin, että siinä ykkönen onnistui tosi mahtavasti ja kakkosellakaan ei mitään isoja virheitä, mutta nyt kolmonen ja nelonen, sen verran sitä irtolunta, että muutama jarrutus vähän pitkäksi ja vähän pieniä osumia penkkaa, mutta ei siinä mitään. Sulla näyttää autokin sen näköiseltä, että on vähän penkat käynyt takapuskuria lähellä. No joo, kyllä ne kävi siinä, että mä hyppäsin tuolla viimeisellä aivan yli pitkä hypy ja sen jälkeen rupesi hermo pettämään, mä rupesin kuulemaan kaikenmallisia ääniä, että mä vähän se siinä otin pois ja siinä Jouni pääsi 6 sekuntia lyömään, että nyt yhtään ei voi nostaa vauhtia, että nyt vaan tarkennetaan, että eikö se siitä sitten. Toisena ollaan, mutta se ei varmaan tyydytä. No hei, se tyydytä, se on vaan normaali, se on se lähtökohta nyt, että mistä on lähdetty parantamaan, että ykkösen nukuin ihan totaalisesti, en tiedä selitystä siihen, jäätiin paljon, mutta nyt on herkistynyt, että nyt on tultu ihan hyvin nämä loppupat. Onko varaa hyökätä vielä kolmella viimeisellä erikoiskokeella? No kyllä mä tuonne armeijan alueelle kun mennään, niin siellä yritän vähän iskeä, että luulen, että meidän auto sopii sinne hyvin syherölle ja vähän liukkaisiin olosuhteisiin. Ei kuulosta nyt auto ihan terveeltä. Joo, ei ne kolmosta ennen vaihtuvat tuommoisen Westgatein venttiiliin ja siellä oli vähän vuotoa ja kuulivat sillä korjaavansa asiaa, mutta itse asiassa vaan pahensi sitä, että meillä lähöstä, niin 4 kilsa ajettiin periaatteessa ilman mitään tehoja ja sitten sieltä suli semmoinen yksi putki pois, että saatiin sitten aina välillä tehoja ja välillä taas ei, että ei se ihan mennyt. Ja sitten vielä yhteen risteykseen sillä kolmosella, niin sammutin auton, kun joutui sitten tietenkin aika paljon yrittää, mitä noilla teholla on voimaa, että oli aika tientäydöltä nyt tultu. Ei minä alun perin pitänyt ajaa tässä kilpailussa, mutta isän oli tarkoitus ajaa, niin oli isälle annettu lähtönumero, mutta Jari sanoi tuossa Ruotsin rallin jälkeen, että sun on poika parempi mennä vetään, että sulle se opettaa enemmän, niin me lähdettiin tänne ajaa. Että onhan tuossa ihan tuolta takaa tullut niin kiva seuralla aikoja, mutta toisaalta on myös pelottavaa, kun näkee, että tuntuu vähän jäävän nyt liian paljon. Nyt ei ole sillä tavalla ollut ihan tämä päivä nyt mennyt niin hyvin kuin ehkä osasin odottaa Ruotsin rallin perusteella, mutta täytyy vaan löytää ne oikeat asiat siihen, että se rupeaa ajosujuu. Täällä haasteelliset tiet ja täällä oppii paljon, että tää on niinku hyvä kilpailu, erittäin hyvä kilpailu, niinku oppia ajaan ja hakee linjoja, niin tää on ollut kyllä sinänsä tosi opettavaa, että olen ihan tyytyväinen, että lähdin tänne. Isossa N-ryhmässä Hannu Hotanen, Sami Räsänen sai tälle vuodelle hyvän startin. S-johto 2 Rovaniemellä ajetun osakilpailun jälkeen. Mikkelissä 3. erikoiskokeella kevyt pusu penkkaan heittää Hotasen haastajaksi sijalle 8. Jäi vaan siihen pöperen päälle ja liukui leveeksi ja päin penkkaan ja toiselle puolelle kiinni. Ja ei mitään se ihmeempää, mutta kun jäi kiinni, niin ennen kuin siitä saadaan irti, niin paljon meni paljon tärkeitä sekunteja. Juha Salomika Stenberg, vauhti on heti kohdallaan. Hallitseva mestari vetää Mitsubisillään jälleen pohja 4. ensimmäiselle erikoiskokeelle ja ottaa omansa ryhmän kärjessä 15 sekunnin erolla. No joo, oli vähän vauhtia, että ihan hyvin on tullut. Alko vähän kangersi, mutta nyt lähti kulkee vähän se paremmin, että... Jari Ketomaa, Tuomo Hannonen. Kaksikko pyyhkii jälleen Subaru-hyökkäyksen eturintamassa. Ketomaan alkulenkillä jokaisen erikoiskokeen toinen ja sama sijaan ryhmässä päivätauollakin. Onko se mitään hyötyä siitä, kun ajetaan kuitenkin ikään kuin kotikulmilla? No on siitä tietysti aina oma
lisää semmoinen adrenaliini tulee, että kyllä Atalannassa haluaisi aina voittaa tietysti ja yrittää sitä voitosta ajaa, että mut ei nyt näköjään J. Salo menee sitä vauhtia tai jotain tätä vauhtia, ettei käy niinku tunturissa. Aamupäivään mahtuu draamaakin. Ruotsin MM-rallissa äänen voittaneen Jukka Ketomäen hyvin alkanut kisa päättyy nyt kolmos sieltä keskeytykseen, kun kytkin hajoaa. Ja tässä malliksi yksi äänen ulosajokin. Toni Clementsin Subaru ottaa hankipaikan ykköserikoiskokeelta. Täällä rallin SM-sarjan varikolla tapaa monenlaisia mielenkiintoisia henkilöitä. Markku Alenilla ja Hannu Mikkolalla on varmasti hyvä näkemys siitä, mikä on tällä hetkellä suomalaisen ralliautoilun taso. Lisäksi täällä SM-sarjassa kilpailee Fordin tallipäällikön Malcolm Wilsonin poika Matthew Wilson, joka 18-vuotiaana kiertää koko rallin SM-sarjan. It's a great chance. We come here for Arctic Rally and decided that it was a great opportunity to learn the Finnish roads for Rally Finland in the summer. So obviously the fastest and some of the best roads in the world. So to do all the championship is going to be really good. We're just learning everything and taking it easy, bedding ourselves in. But it seems to be going okay. The snow is incredible. You've got so much grip with the spikes, and it's getting used to that. But no, I mean it seems to be going quite good. SM-sarjan taso siis kestää kansainvälisenkin vertailun. Ei kai Fordin tallipäällikkö poikaansa muuten tänne lähettäisi. Mutta miltä näyttää kotimaisen rallin taso suomalaisten rallilegendojen silmiin? No mun mielestä Suomen SM-sarja on erittäin kova, että jos katsotaan VRC:tä tai mennään Ennään tai Pikkuennään, niin kaveri tai aivan mielettömän kova ja kalusto on todella hieno, että tää on mun mielestä se on hyvät nousussa. Kyllähän se on niin kuin tämä iso Ennä ja Pikku Ennä, niin siellähän on tosi kapina. Tämmöisen vanhan konkarin silmään, niin nämä kisat on vähän liian lyhkäisiä, kun 80 kilometriä vaan ajetaan. Noille varsinkin junioreille niin tahtuu tulla hirveän vähän kilometrejä. Ennen vanhaan kun ajettiin, niin ajettiin yhdessä kisassa yhtä paljon kuin nämä ajaa vuodessa. Pikatavan kilometri, mutta kilpailu on kovaa, että siellä todella ajaa pojat kovaa. Jos Suomessa pystyy pärjäämään, niin onko se merkki, että pystyy ehkä pärjäämään MM-sarjassakin? No se on, sanotaan näin, se on sitten niin kova steppi siitä, kun mennään MM:ään, mutta mun mielestä suomalainen lumitie, hiekkatie tällainen, jos sä pärjäät täällä, niin sulla on hyvä jako sitten mennä siitä eteenpäin, että tää on hieno korkeakoulu täällä, mutta sitten taas maailma on ihan eri, että olosuhteet kaikki on niin eri, mutta kyllä mä pidän, että jos sä voitat Suomessa Ennää, Pikku Ennää tällaista ja sä lähet sit maailmalle, niin kyllä sä siellä pärjäät, mutta se eri, se kauan se vie sitten, että sä lähtee voittojen tielle. Astral Spirit. Mazda voitti Saksan suurimman autolehden Autobildin laatututkimuksen. Katso mazda.fi tai tule ja koeaja heti. Inhaminga heimo Mosambikissa uskoo, että hiukset kasvavat takaisin miehelle, joka uskaltaa leikata suortuvan leijonan harjasta. Miehet lähestyvät leijonaa erittäin varovaisesti. Unohda poppakonstit. Rogaine on tutkittu lääke, joka pysäyttää perinnöllisen hiustenlähdön 4 tapauksessa 5. Apteekista nyt ilman reseptiä. Tutkitusti tehokas. Rogaine. Boss Soul, the new fragrance for men. Miksi maksaa puheluista liikaa, kun Kolumbus on aina halpa? Puhelut 6,9 senttiä minuutti. Tilaa Kolumbus numerosta 0800 464 000. Mitäs tää meni? Tehän olette ihan kuin oikeasta mainoksesta. Se meni aivan loistavasti. Ja menee edelleen. Vespanin tapa toimia on käyttää kunkin maan johtavaa kaupallista TV-kanavaa. Maikkarin avulla me tavoitamme kaikki ne kuluttajat, jotka haluamme tavoittaa. MTV3 kampanjalla saavutettiin kustannustehokas ja nopea valtakunnallinen tunnettuus.
Tuloksena 46 myymälää 2,5 vuodessa. Nyt myymälöitä on jo 54. Myynti- ja asiakasmäärät ovat kasvaneet valtavasti ja viime vuonna tuloksemme ylitti kaikki odotukset. These copies from New York. Ovatko poliisit kaikkialla samanlaisia? Ei todellakaan. Couldn't get any worse than this. He's just trying to trick us. Keen Eddie. Tiistaisin. Damn it! Bosch Car Service. Taitaa tekniikan. Tervetuloa jälleen Rallin SM-sarjan pariin. SM-sarjassa ajetaan kolmessa eri ryhmässä. Isossa A-ryhmässä lähinnä VRC-autoilla, sitten isossa N-ryhmässä ja myöskin tällaisilla pienen N-ryhmän autoilla. Näissä on turboton moottori ja etuveto ja kilpailu siksi on aina erittäin tiukkaa. No, tää on aina tiukkaa ja välillä vähän enemmänkin kuin tiukkaa. Tän puhutaan aivan sekunnin kymmenesosista joka pätkällä. Ja autot on niin samanlaisia, niin sen takia se tulee sellaisiksi aikaerot. Moni on valinnut pikkuennään tähän Hondan, me ollaan valittu Rellu ja tuntuu olevan kyllä niin kuin meidän valinta kanssa ihan hyvä, että tämä on aika kevyt auto ja siinä suhteessa saadaan vähän jarrutuksissa jätetty myöhäisempään ja lähtee paremmin viivalta ja kaikkeen. Tästä on tosi tärkeää se, että sulla on oikea ajolinja ja että sä haet sinne kaikkiin mutkiin oikealla lailla ja mietit koko ajan tulevaa, että mitä seuraavaksi tulee ja tosiaan linja pitää olla tarkka ja ei saa tulla isoja liippejä eikä mennä sinne pöperöille, että sun pitää koko ajan pysyä siinä vetävällä kovalla pinnalla ja sitten vauhti pysyy kovana. Marko Mänty ajoi avausviikonloppuna Rovaniemelle tuplavoiton. Nyt ei mene yhtä hyvin, ulossa jo viimeisellä erikoiskokeella ryhmän kakkospaikalta. Marko Niemisen kilpailu menee myös Kiville. Johtopaikka vaihtuu rengasrikon myötä lopulta sijaan 5. Nieminen vaihtaa renkaan erikoiskokeilla ja päästää sen jälkeen Joni Harpiaisen suosiolla ohi. Muutama mutka eteenpäin ja tilanne on tämän näköinen. Ja kun tästä selvitään, loppuu tämä kaksintaistelu Arpiaisen ulosajoon. Kaikki tämä Niemisen sisäkamerasta. Pitkäpä se eri! Siellä... Sinne jää. Joo. Kisan kolmanneksi nousee Janne Piilajämäki. Mutta kerrankin on niin, ettei pienessä N-ryhmässä ajeta aivan sekunnin kymmenyksistä. Piilajämäki jää voitosta peräti yli 2 minuuttia. Ville Hautamäki kipuaa tuloksissa sijalle 2. Voittoon ei hänelläkään ollut Mikkelissä mahdollisuuksia. Voiton ottaa Kalle Pinomäki. Turkulainen ajaa ykkössijan peräti 1,5 minuutin erolla, kun Mänty katoaa kannasta. Voitto on samalla Pinomäen ensimmäinen yleisessä luokassa. Pinomäki siis ylivoimainen ykkönen. Pihlajamäki ja Hautamäki ovat pieniä yllättäjiä. Ilman rengasrikkoa Nieminen olisi taistellut voitosta. Maakka Hirvonen, Kärpänen ja Rantanen myös 8 joukossa. S-pisteessä Pinomäki nousi johtoon. Myös Nieminen meni ohi nyt keskeyttäneestä Männystä. No joo, oli kyllä tiukka kisa alusta saakka. Mutta tänään ajettiin kyllä tosi kovaa ja tämä eka voitto täällä niin yleisön puolella tuntuu tosi hienolta. Mitä se merkitsee, että sä myöskin pystyit rikkomaan, että on erittäin vahva Honda-rintama, joka pikku äänässä on nyt juhlinut jo 2 vuotta? No totta kai se tuntuu hienolta niin myös se osa, että toivotaan, että tuo sitten vähän muitakin automerkkejä tänne, että pelkästään positiivista sekin juttu. Isossa N-ryhmässä tapahtuu myös viimeisellä 3 erikoiskokeella. Perinteisistä kärkinimistä yksi jos toinenkin jää matkan varrelle. Päivätaukoa vielä 4:ntenä viettänyt Juho Hänninen kokee kytkinrikon ja punavalkoinen Mitsubishi hyytyy reitille. Jari Ketomaalle ei kotikisa hymyile. Ryhmän kakkospaikka vaihtuu keskeytykseen, josta hajoaa vaihdelaatikko. Ja kun kärkimiehiä katoaa tuloslistoilta, nousee tilalle tietenkin uusia. Kai Kuistela on nyt 5. Hän häviää 4. sijan vain 0,8 sekunnilla.
Pienen A-ryhmän Kesto Ykkönen Janne Vähämikko on vaihtanut täksi kaudeksi nelivetoa Mitsubisiin ja vauhti on ollut nousujohteista. Mikkelistä kelpo neljäs sija hienon viimeisen erikoiskokeen hyökkäyksen ansiosta. Hannu Hotanen toipuu alkulenkin hässäköistään ja tekee hurjaa nousua. Erikoiskokeella 5 ja 6 hän on toinen. Sen verran on vauhtia, ettei takapuskurikaan pysy enää mukana. Maalissa Hotasen yritys palkitaan kolmannella sijalla. Voittajasta ei tässä ryhmässä ole epäselvyyttä, mutta sijat 2-5 olivat tiukemmassa. Toiseksi kuin puun takaa tulee vaikean viime kauden jälkeen Teemu Laatunen. Koko sininen yhteistyökumppani vapaalta vyyhykkeeltä näyttävä Subaru ei ollut päivän 7 erikoiskokeella missään vaiheessa ihan ykköskyydissä, mutta varma ja virheetön suoritus tuo Mäntyharjun miehelle kakkossijan. Jos Jouko Puhakka oli 90-luvun Mr. N-ryhmä, niin Juha Salo on pikkuhiljaa nousemassa samaan asemaan tällä vuosituhannella. Hän ajaa aivan suvereenin voiton kaasuttelemalla jokaiselle erikoiskokeelle pohjaajan. Se ei jätä jossitteluille mitään varaa. Salo siis eilisen kilpailun päivänselvä kingi. Subarujen hyökkäys mestari Mitsubisia vastaan jäi torsoksi, kun Laatunen oli ainoa Subarumies 8 kärjessä. Hotanen, Vähämikko, Kuistila, Mäenpää, Hulkkonen ja Markkanen myös top 8. Suomen mestaruuspisteissä Salo nousi kärkeen, mutta vain pisteen erolla Hotaseen. Vähämikko ei ole yltänyt ihmettekoihin, mutta varmuus ja järkipäässä jo palkitaan SM-sarjan 3. paikalla. Jari Ketoma on parhaana Subaruna 6. Ihan ok meni. Alku oli vähän turhan rauhallista ajoa. Kolmos pätkä meni hyvin, nelonenkin meni, mutta siellä Hannu saatiin kiinni, niin se vähän haittas, mutta ei se mitään, ei se onneksi mitään ratkaissu. Ja hyvä näin, että selvittiin loppuun. Noin loppupätkät taittiin vähän tarkemmin ja vältettiin virheitä, vaan ettei otettu hirmuja riskejä enää. Lähdetään laskettelemaan viimeisille erikoiskokeille Mikkelissä ison A-ryhmän kanssa. Heikki Westerlund on keltaisella Mitsubisillään tiukassa paikassa. Hän on lopputuloksissa 7. Taakse jää muun muassa Matthew Wilson 17 sekunnilla. Vielä on brittipojalla siis opittavaa. Sen sijaan toinen ulkomaalaiskilpailija, kreikkalainen tuttu Suomen kävijä Ionis Papadimitrou, puristaa Westerlundin ohi 6. Yleiskilpailussa hän on 7. Christian Sulperin kisa on aika hankala. Alussa käydään penkoissa ja sitten alkaa tekniikka jarruttaa matkaa. Loppulenkillä Fordin puhti ei lainkaan parane, ja kun ajolinjoissakin on sanomista, Sulperi tippuu ulos kärkitaistelusta. Eroa kärkeen kertyy lopulta 1,5 minuuttia. Sijoitus isossa ryhmässä on 5. Jari-Matti Latvala ajaa ehjän kilpailun. Alla on lähes 400 kilometriä Ruotsin MM-rallista, ja tokihan se jossain näkyy. Toyota taittuu mutkin mallikkaasti. Latvala käy kovan taistelun 3. paikasta, mutta nyt kokemus ajaa nuoruuden edelle. Latvala ajaa kisan 4. 4 sekunnin erolla 3. jääneestä Mikkosesta. Ja on se huima mies tämä Mikkonen. 6. erikoiskokeelle hän ajaa malliksi oikein pohjaajankin. Kun Sulperi putoaa kuvasta, Mikkosen ja Latvalan kamppailu saa uusia piirteitä. 5. jälkeen Latvala oli vielä sekunnin edellä, mutta lopussa Mikkonen tuli siis vauhdikkaammin. 3. sija. Ei huono vallankaan, kun kärki pääsi vain 1,5 minuutin päähän. Ja taas julmetun iso näpäytys junioreille. Kumpi voittaa, ampuja vai Katajamäki? No, niin se vain on, että ampuja on tämänkin kisan 2. Ei auta nyt mikään. Katsojaystävällistähän valkovihreän Fordin meno on, mutta sekunteja kuluu liikaa jokaisessa ylimääräisessä luistossa. Kosti Katajamäki kruunaa alkukautensa uran ensimmäiseen VRC-voittoon. Junioreiden MM-sarjan avauksessa Monte Carlossa hän oli 2. Rallin SM-sarjan avauksessa hän oli 3. Ja nyt on aika tuulettaa 1. sijaa. 3. viimeisellä erikoiskokeella Katajamäki painaa vielä 2 pohja-aikaakin. Voitto irtoaa lopulta 15 sekunnin erolla. Kypsä suoritus Markus Grönholmin suojatilta. 4. kärki erottuu lopputuloksissa muista. Ja varmaa on, että 3 viikon kuluttua Laukaalla aika moni haluaa voittaa Katajamäen. Myös nyt keskeyttänyt pykälistö. S-pisteessä pykälistö putosi kärjestä. Sulperi otti piikkipaikan 0,5 pisteen erolla. Tasaiselta näyttää, Katajamäki ja ampujakin ovat heti perässä. Tänään oli kyllä mun kohdaltani tosi vahva aloitus, että mä onnistuin siinä, mitä pyrinkin, niin ykköspätkällä heti lyömään, kun mä kuvittelin, että se on vaikea pätkä ja siinä tuli ero kyllä, mutta sitten taas vastaavasti ensimmäisen huollon jälkeen niin 3.-4. pätkä oli mulle tosi vaikea, että mä vähän reuhasin ja hypin siellä liikaa.
Tästäkö nyt sitten jatketaan seuraavaan osakilpailuun Laukaa, eli kun voitto on alla, niin voittoa tavoitellaan jatkossakin aina. No joo, eihän sitä oikeastaan tavoitteita voi, eikä kannatakaan tiputtaa, ilman muuta. Tavoitteet on varmaan koko kauden sama, että yritetään sillä kädessä keikkoa. Mikkelin Vaakuna SM-ralli on nyt ajettu. Seuraavan kerran rallin SM-sarjan pisteistä kaasutellaan 3 viikon kuluttua Laukaalla. Nyt kiva illan jatkoa ja näkemiin. Asiantuntijapalvelut käytössäsi. Bosch Car Service. Taitaa tekemään.